Morjesta, morjesta Porista. Täälläkin alkoi taivas Porista. Hei, se virkistyshotellikeikka meni pieleen. Ei lähetäkään sinne. Mutta mähän keksein tekemistä. Mä päivittelen vähän läppäreitä. Ja katson samalla televisioon. Ja siellä me kissakin toistaiseksi. Katsotaan mitä näillä nartuilla tehdään. Siinä on menossa päivitys. Tai no itse asiassa ne on jo pikkuhiljaa päivitetty. Varmaan en tullut millään toimeen täällä koton, kun ei ole oikein mitä kattos täällä. Kaikki vehkeet täällä vaan niinku huutaa hoosiannaa. Tämmöstä. Siinä on. En ole tänään ottanut särkylääkettä ollenkaan, sitä Panadolia, mitä hän on. Niin taidaanpa tehdä muutama ohka se Kossu Vissu tuossa. Ei kun Kossu Jaffan ja viettää koti-iltaa ja mulla tuossa vähän naura sisäfilettä ja valkosipulikermaperunoit iltapalaksi, niin katsotaan mihin tää touhu päättyy. Mä väliin kattelen näitä, tuossa menee Finnairi Bangkokin lento just. Se on tuossa mun läppärillä välipää, mä kattelen mitä niillä kuuluu ja missä päin ne menee. Semmosia touhoja, minä lähetetään teille hyvää iloa, venetsialaisten iloa niin sanotusti, että kelistä päätelle kesä on vähän loppumassa ja syksy alkamassa, mutta pirun nättiä ilmaa ne on vielä silti luvannut. Että näihin näkymiin ja näihin kuulumisiin tänään ei mersua tarvita, moro.